Soitetaan tuonne Jehovan todistajille. Mulle jäi aikaisemmin, kun tutkin heidän näkemystään ja oppiaan suuseksistä, niin jäi todella epäselväksi, että mikä heidän tilanne sen suhteen on nykyään. Jehovan todistajat. No, morjesta, tässä on Niilo. Hei, tuommoiseen yhteen raamattukysymykseen tarvisin lisätietoa, niin saisiko tätä kautta mahdollisesti kyseltyä? Joo, niin Haluatko esittää kysymyksen nyt vai haluatko, että jätän soittopyynnön? Niin siis onko niin kun, pystytkö sä ihan näihin vastaamaan vai onko se sitten, yhdistätkö sä johonkin vai miten se niin kun toimii? Joo, voin yhdistää myös. Joo, no jos on mahdollista, niin... Niin, että jos saat kysymyksen, niin tuota sitten tiedän paremmin, että mihin yhdistää. Joo, kun tämä kysymys on tosiaan hiukan nolo kysymys, kun mä tosiaan noiden paikallisten Jehovan todistajien kanssa tutkinkin raamattua, mutta en kehdannut heiltä kysyä sitä, että ihan tämmöinen seksuaaliseen toimintaan liittyvä kysymys, niin jos osaat yhdistää jollekin, joka pystyy semmoisen kanssa neuvomaan. Joo, pieni hetki. Joo. No, morjesta. Tässä on Niilo. No, morjesta. Joo, tuossa äsken parin kertaan yritin soitella, se puhelu jostain syystä katkes, mutta tosiaan niin tuosta vaihteen kautta soittelin, kun olisi tosiaan raamattuun liittyvää kysymystä, niin pystytkö sä mahdollisesti semmoiseen vastailemaan? No, mä voin tuota ainakin yleensä ottaa ja katsotaan tuleeko mitään. Ei välttämättä heti tuo mieli. Joko sinä olit siis jonkun kanssa juttu silloin tästä vai? Niin siis tästä, ja mitä tarkoitat? Niin kuin tuota, sanoit, että puhelu katkesi, että tuota, niin jaa, ei kun yritettiin, mä soitin tuohon teidän, onko se joku puhelinvaihde tai tämmöinen, niin yritettiin tähän sulle yhdistää sieltä, niin puhelu tuossa katkesi, mutta joo. Okei. Joo, minkälaista olette pohtinut? Joo, no tosiaan semmoinen, kun mä oon tässä jonkun aikaa nyt Jehovan todistajien kanssa kyllä tutkinutkin raamattua ja on sitä onnellinen elämä kirjaa käyty läpi, mutta näin jossain vartiotornissa tosiaan juttua semmoisesta, että teidän mielestä niin kuin suuseksi olisi kiellettyä ja en sitten kehdannut tästä kysellä kasvotusten noilta ihmisiltä, joiden kanssa yleensä tutkin, niin ajattelin siitä sit soittaa, niin onko se tosiaan jotenkin kielletty sitten niin kuin raamatun mukaan toi suuseksi, siis niin kuin nimenomaan avioparien välillä? Joo, niin muistatko vartiotorni, mistä huomasit tai? Mun mielestä siitä löytyi ihan jostain 70-luvun ja 80-luvun lehdistä löytyi siitä aiheesta juttua. Niin sikäli just se, että en oikein tiedä, että mikä se nykyinen, että onko se jotenkin muuttunut sitten ohjeistus siihen liittyen, tai miten siihen niin kuin nykyään pitää sitten suhtautua. Joo, että sillä varmaan siinä vartiotornissa on vähän ollut niitä raamatullisia perusteita käsitelty, niin se eihän ne niin kuin sillä tavalla. Mutta sitten jos erikseen sitten tulisi muutos johonkin asiaan, niin sitten se olisi kyllä niin kuin silleen selkeästi tuotu esille, että sikäli ne vanhatkin vartiotorit, mitä siellä on 80-luvulta tai muuten, mihin olet törmännyt, niin ne on ihan paikkansa pitävä aineisto kyllä, että jos ei ole sitten joku semmoinen aineisto sitten, mikä sitten kyllä sitten aina jos joku näkemys tarkentuu, että ymmärretään raamattua
taas paremmin, niin se kyllä sitten tuodaan hyvin selvästi esille. Joo. Onko se siis niin kuin ihan, kun jossain siinä sanottiin, että jos harrastaa suuseksiä, niin sitten erotetaan seurakunnasta, niin onko se tosiaan nykyään niinkin, että jos haluaisi liittyä teihin, niin pitäisikö mun sitten, tai niin kuin ihmisten teoriassa, niin onko se niin kuin vaatimuksena, että niin kuin kasteelle pääsyyn ja muuhun, että ei sitten semmoisen tavan mukaan avioelämäänsä harrasta, vai kuinka tarkkaa siitä nykyään sitten on? Niin, kaikilla tavoillahan sitä tietysti elämä täytyy ensin saattaa niin kuin puhtaaseen asemaan, että onpa se sitten kyse avioliitossa tai mitenkään muuten, että tuota. Niin, eli sitten täytyisi kokonaan luopua siis ensin suuseksista, vai sitä tarkoitatko? Niin, kyllä, että tuota niin. Sitten jos taas kävisi vaikkapa niin, että joku henkilö ei ole tiennyt asiasta tai ei ole tullut ajatelleeksi tai muuta, niin ja sitten hän tulee kysymään, että no mitenkäs tämän asian kanssa on, niin sitten tietenkin niin sitten katsotaan niitä Raamatun periaatteita ja muuta, että millä tavalla Raamattu niin kuin kannustaa semmoiseen puhtaaseen käyttäytymiseen ja tavallaan olisi mukava, kun olisi se vartiotori nyt tässä auki, kun siinä olisi sitten tietysti se Raamatun jae, mikä puhuu siitä, että niin kuin sillä tavalla, mikä se nyt oli se luonnonmukainen käyttö, niin kuin sukupuolielinten luonnonmukainen käyttö, Raamattu käyttää tämmöistä termiä, niin sen vuoksi sitten esimerkiksi analiseksi tai suuseksi, niin ei katsota, että se olisi sellaista luonnonmukaista käyttöä. Joo. Olisiko se ihan niin iso asia sitten, että jos siitä kuitenkin jäisi erimielisyyttä ja mä esimerkiksi liittyisin sitten seurakuntaan ja tulisi myöhemmin ilmi, että mä en ole semmoista tapaa lopettanut, niin erotettaisiko mut sitten sen takia, onko se niin vakavana nähty asia? Niin, kaikkihan jos nyt vaikka puhutaan vaikkapa tupakan poltosta tai jostakin tällaisesta, että se niin sitten tuntuisi niin hyvin pieneltä tai muuta, niin ne jokainen hänen sitten tietysti asiana tuntuisi hyvin pieneltä asialta monien mielestä, niin varsinkin nykyään, niin sitten ne jokainen asiat käsitellään niin kuin tapauskohtaisesti ja siinäkin voi olla sitten monena asteesta sitten, että jos niin toinen saa neuvontaa ja silti itsepintaisesti jatkaa sitä tapaa, niin sitten toinen tällainen tupakoitsija niin ei voisi jäädä sitten seurakuntaan, että kyllä me pidetään kiinni niistä Raamatun periaatteista ja näin niin kuin. Niin, että on seksi asian kanssa siis sama kuin tupakoinnin kanssa sitten vai? Niin, kyllä. Joo, mutta tupakoinnissakin mä ymmärrän tavallaan, että siinä on aika helppo vetää semmoinen rajanveto, mutta toi jäi mulle se Vartiotornin artikkelin jälkeen tosi avoimeksi, että tavallaan niin kuin, no, tupakkaa joko polttaa tai ei, että se on helppo tietysti sanoa, mutta että mikä sitten niin kuin, tavallaan, onko, no varmaan esimerkiksi, niin kuin, tai siis tuosta esimerkiksi suutelu, onko se sitten ihan ok, jos niin kuin suulta suulle suutelee, onko se kuitenkin ihan niin kuin hyväksyttävää vai? Joo, kyllähän se, totta kai, että ja sinäkään vanhimmat seurakunnassa he ei urki asioita tai sillä tavalla, että sitten kun ihminen itse sitten tutkii näitä kirjoituksia ja miettii Raamatun periaatteita, niin monesti sitten myös omatunto ohjaa kyllä sitten kanssa sitten näissä asioissa. Ja sitten kun haluaa saada selvyyttä, niin sitten vanhimmat sitten seurakunnassa vielä voi sitten lisääkin yhdessäkin miettiä niitä Raamatun periaatteita tai muuta, että jos joku haluaa niin kuin erikseen vielä kysyä jotakin. Että. Joo, ja toi on tietysti vähän semmoinen aihe, että on vähän noloa ottaa sitten puheeksi täällä niin kuin paikallisten vanhinten kanssa ja niin edespäin, mutta et mietin siis ihan niin kuin rajanvetoakin sitten konkreettisesti siinä, että niin kuin, onko siitä jotain sääntöä sitten, että mihin aviopuolisoan sit saa suudella, että onko se niinku, jos suuhun suutelu on ok, mutta sukuelimiin suutelu ei ole, niin
missä se raja sitten menee, että saako esimerkiksi niin kun, kaulalle suudella tai rintoja suudella, tai niin kun, onko tässä joku raamatullinen opetus sitten, että miten, mihin se raja pitäisi sitten vetää avioelämässä? Niin, no ei siinä sitten, varmasti siinäkin voi olla sitten jonkin verran ihmisen oma tunto siinä sitten on erilainen, mutta nyt niin kuin puhutaan siis niin kuin suuseksistä, että ja sukupuolielimistä ja siitä on kyse, että ei sitten niin kuin mistään kaulalle suutelusta tai muista tämmöisistä. Okei, niin että kunhan suu ei koske siihen sukuelimeen, niin sitten se olisi niin kuin hyväksyttävää vai? Kyllä, joo, että ei sitä niin kuin tuota, kuka toisen puolesta nyt on tämmöinen vai esimerkki, että jos, no, kaikki on yksilöitä ja sitä halutaan, on semmoisia henkilökohtaisia asioita ja muuta, mutta sitten se on niin kuin sitten selkeä, jos puhutaan suuseksistä, niin se on kyllä sitten tavallaan niin kuin aika yksiselitteinenkin asia, että tuota, niin sitten taas muu sitten niin varmasti sitten pariskunta itse sitten keskenään, niin kyllä sitten juttelee näistä ja sitten, että on kummallakin hyvä oma tunto ja kumpikin on niin kuin sillä lailla tyytyväisiä asiaa. Niin. Joo, niin että se on kuitenkin sitten myös, että lähinnä suu on siinä sitten se niin kuin ongelma, että esimerkiksi niin kuin aviopuolisen sukuelimiin saisi käsillä kuitenkin koskea ja niin edespäin sitten vai? No, kukaan ei me haluta mennä tekemään mitään sääntöjä tämmöisissä asioissa, että se on, että ne on hyvin paljon semmoisia henkilökohtaisia asioita, että Raamattukin jättää sitten niin kuin, ei se ei ole sellainen sääntökirja, että siinä on sitten yksityiskohtaisia sääntöjä tämmöisistä asioista. No joo, se on kyllä totta, mutta sen takia se mun mielestä kuulostaakin erikoiselta. Tavallaan en mä kuulu, että mikä muu uskonto tämmöistä suuseksi kieltoa esittäisikään. Ja olen mä nyt Raamattuakin lukenut, niin ei siellä ole sitä kuitenkaan niin kuin kielletty. Niin sen takia ajattelin soittaa suoraan, että kun se oli jotenkin tuntuu, että on niin kuin teidän uskonnossa ainoastaan tämmöinen sääntö, niin ajattelin sitten suoraan tosiaan kysyä, että mihin se sitten perustuu, mutta onko se sitten niin kuin muuten, sitä mun piti vielä kysyä, että kun oli suuseksi ja analiseksi oli kielletty, niin siinähän vähän niin kuin välille osuisi sitten vielä se, että saako aviopuolison välilihaa suudella, että sehän ei varsinaisesti ole sukuelin, mutta se on vähän siinä niin kuin harmaalla alueella tavallaan niin kuin näiden kieltojen välissä, niin onko semmoinen sallittua? No en niin kuin itse en tuommoisista ole ollenkaan edes niin kuin, koskaan tullut ajatelleeksi, enkä niin kuin, oikeastaan edes niin tarkasti tiedä, mitä tarkoitat. No mä ajattelin vaan juu, että jos siinä on jotain tarkkoja sääntöjä sit näihinkin lisätty. Joo. Onko tämä semmoinen niin kuin, tavallaan, tai tuleeko tämän tyyppistä kyselyä siis paljonkin vai onko se, niin kuin, että onko se yleensä, että ihmiset pitää näitä jotenkin itsestäänselvyyksinä eikä ne herätä sen enempää sitten keskusteluakaan vai miten se yleensä menee, siis tuleeko sulle paljon soittoa johonkin tämmöisiä kysymyksiä tai muuta? No itse asiassa se minä olen tänne vasta tullut tänne haaratoimistoon, on ollut vasta ihan vähän aikaan, että tuota, ei ole mulla on tämmöinen niin kuin, täällä on tietysti nyt sattuu olemaan just lomillakin tänä päivänä tästä palvelusosastolta, niin nämä henkilöt, että mä oon itse tässä nyt, että on ollut vaan tästä tosi vähän aikaa, niin mutta tästä niin kuin tästä periaatteesta, niin onko, jos sulla on siinä raamattu esillä, niin se on tästä roomalaiskirjeen ensimmäisessä luvussa, jossa puhutaan, tässä nyt puhutaan homoseksuaalisuudesta, mutta tässä siinä sitten tulee kyllä tämä ajatus esille, että miten se just raamattuun perustuu tämä, että me ihan todistajat halutaan niin kuin kaikki meidän uskon käsitykset niin vankasti perustaa raamattuun, että ei yritetään, ettei mennä yhtään yli sen eikä ali sen, että se on nähty semmoiseksi, että se on hyvin turvallinen ja sitten viisas ohjenuora sitten kaikissa tämmöisissä asioissa. No juu, mä oon itse samaa mieltä ja tiedän sen roomalaiskirjeen ensimmäisen luvun kohdankin, millä sitä siinä vartiotornissa
yritettiin perustella, mutta just se, että sehän kuitenkin aika selkeästi puhuu vaan niin kuin homoseksuaalisuudesta, että sikäli se tuntuu oudolta, että kyllähän niin kuin vanhassa testamentissakin seksuaalisuuteen liittyviä sääntöjä on, että siellä kielletään esimerkiksi eläimiin sekaantuminen ja lähisukulaisten kanssa avioitumiset ja tämmöiset, ja siellä on niin kuin aika tarkkoja sääntöjä, mutta suuseksistä ei kuitenkaan mainita kertaakaan, että se niin kuin tuntuu erikoiselta, että miksei siis Raamattu sitä mainitse sitten erikseen, kun kaikki muita asioita kuitenkin mainitaan. Kyllä. Että toisaalta eihän tässäkään niin kuin erikseen Raamattu ei mainitse esimerkiksi analiyhdyntää, mutta kuitenkin se sitten niin kuin ymmärretään, että kun tässä Raamattu puhuu, että he ovat vaihtaneet Jumalan totuuden valheeseen ja kunnioittaneet ja palvelleet luotua ennemmin kuin luojaa. Sen vuoksi Jumala on jättänyt heidät häpeällisten seksuaalisten himojen valtaan. Heidän naisensa ovat vaihtaneet luonnollisen sukupuoliyhteyden luonnon vastaiseen. Ja miehet ovat hylänneet luonnollisen sukupuoliyhteyden naisen kanssa ja alkaneet himoita kiihkeästi toisiaan, miehet miehiä. Eli se luonnollinen sukupuolin yhteys, niin luoja on luonut meille sukupuolielimet. Ja ymmärretään, että se olisi sitä luonnollista käyttöä, että mies ja nainen, avioliitossa oleva mies ja nainen, niin on sukupuoliyhteydessä keskenään. Ja, niin se on sitä sukupuolielinten luonnollista käyttöä, että muu sitten se semmoinen, niin sitten niin kuin sen sillä perusteella sitten suuseksi tai analiseksi, niin sen takia niin siinä vartiotodessa varmasti just mihin viittasit, niin onkin selitetty tämä asia. Niin. Mutta mikä siis, mä en ymmärrä, miksi se olisi tavallaan niinku luonnonvastaista tai luonnotonta, että kyllähän niinku, tai niinku, siis mikä siitä sitten tekisi? Se ei jotenkin tunnu mun mielestä mitenkään luonnonvastaiselta. Joo, se tietysti sitten kun me ollaan tässä maailmassa eletty ja muuten näin, niin se, että mikä me tietysti tuntuu, saattaa tuntua hyvin luonnolliselta tai sellaiselta, mutta kun miettii sitä luojan alkuperäistä tarkoitusta ja sitä, että niin kuin esimerkiksi siinä Mooseksen laissakin, niin siinä niin kuin kanssa myös heijastuu hyvin sitten voimakkaasti se semmoinen, että miten esimerkiksi kuukautisten jälkeen oli nainen oli epäpuhtaassa tilassa ja kaikki ne korosti sitä, että miten se semmoinen se tavallaan semmoinen puhdas käytös ja varsinkin tällä osa-alueella, niin on sitten Jumalan silmissä niin tärkeää, että siitäkin me voidaan nähdä se sitten sitä. Mutta ei, ja helpohan se niin kuin ymmärtää, että ei se, siinä on varmasti monia semmoisia asioita, mitkä kun se on tutkinut Raamattua, niin alussa voi tuntua siltä, että tätä on vähän vaikea ymmärtää. Ja niitä varmasti tulee monia asioita esille, mutta sitä mukaan kun sitten se usko vahvistuu ja oppii ymmärtämään Jumalan ajattelutapaa Raamattua tutkimalla entistä paremmin, niin sitten ne aikanaan kyllä sitten se opitaan ymmärtämäänkin. Että. Mutta tässähän tietysti tärkeää muistaa, että Jumala ei ketään pakota mihinkään käyttäytymismalliin tai muuta. Että hän on sanassaan niin ilmaissut sen oman tahtonsa ja nyt sitten järjestön sen välityksellä, niin sitten tätä opetustyötä tehdään ihan mun kanssa tätä tekee ja näitä tämmöisiä asioita sitten tulee tietysti esille, varsinkin no yleensähän ne tulee vasta hyvinkin pitkään tutkineiden kanssa tai sitten jopa sitten vasta kun on todistajana, niin sitten ei ole saattanut tulla mieleenkään tämmöisiä asioita aikaisemmin, että sitten niitä ne selviää pikkuhiljaa sitten. Joo, se on varmasti semmoinen kyllä, että moni ei ehkä mielellään ota sitä heti niin kuin ensimmäiseksi tyylin ovella sitten puheeksi, että tietysti ymmärrän kyllä, mutta tuntuu vaan siis siltä, että mitä enemmän tätäkin asiaa tutkii, niin sitä vaikeampi on ymmärtää, että miten se niin kuin tavallaan tulisi Raamatusta, että mä voisin helpommin ymmärtää, että jos teillä olisi uskonnon mukaan vaan, että hallintoelin on päättänyt, että tulee tämmöinen uusi sääntö, niin mä voisin ymmärtää sen ja siltä se niin kuin mulle näyttää, mutta sitten nämä kaikki yritykset perustella sitä Raamatulla, niin tuntuu siltä, että se tuntuu jotenkin ristiriitaiselta, että kyllähän tosiaan niin kuin Aadamilla oli sekä vaimo että suu että sukuelimet ja sama Mooseksella ja Abrahamilla ja kaikilla mahdollisilla ja
kertaakaan Jumala ei Raamatussa pyhässä sanassa ole sanonut niille, että älkää sitten tehkö suulla ja sukuelimillä näin ja näin, että sehän tuntuu ihan niin kuin täysin jotenkin jälkeenpäin liitetyltä Raamatun ulkopuoliselta käskyltä, kun se, siihen olisi ollut niillä Raamatun ihmisillä niin paljon potentiaalia kuitenkin, nehän on niin kuin aikaa ennen ehkäisyn keksimistäkin, niin kai niillä nyt on varmasti tullut mieleen suuseksi ja harrastaa, niin miksi Jumala ei olisi sitä niin kuin niiltä vielä sit kieltänyt, eikä ilmeisesti kuitenkaan niin kuin Russellin tai Rutherfordin aikoinakaan ei ollut sitä vielä kielletty, että vasta sitten joskus myöhemmin on tullut tämmöinen sääntö, niin se tuntuu mun mielestä epäreilulta, että jos siinä jotain pahaa ja saastasta, niin miksi Jumala on kertonut sen vasta sitten 1900-luvulla? Niin, että kyllähän Jumala on kertonut sen niin kuin alusta pitäen, että monia asioita, niin sitten vasta niin kuin ajan kanssa opitaan ymmärtämään paremmin. Ja se on minusta tässä mahtavaa niin kuin tässä ihan järjestössä se, että aina niin kuin ollaan nöyrästi valmiit sitten niin kuin muuttumaan sen mukaan, mitä Raamattu opettaa. Että ei koskaan sitten väännetä tavallaan uskon käsityksiä niin kuin, tai Raamattua väännetä vastaamaan uskon käsityksiä, vaan ollaan heti valmiita myöntämään, että tässä meillä ei ollutkaan, että ei ole menty Raamattu ohjauksen mukaan. Että aikaisemmin esimerkiksi, kun mennään sinne historiaan, niin on ollut joulunvietot ja syntymäpäivän vietot ja muut tämmöiset. Ja sitten kun se on ymmärretty, että tässähän on Raamattu ja Jumalan tahto onkin toinen, niin sitten on oltu valmiit niin kuin mukautumaan siihen. Ja niin se on ollut tämmöinen, mikä itseäni on aina niin kuin sitä luottamusta kasvattanut, että miten hallintoelin tässäkin toimii nöyrällä tavalla, että ei pidetä itsepintaisesti kiinni siitä, mikä on ollut tai muuta, vaan ollaan heti valmiit menemään sen mukaan, mitä Raamatusta opitaan. No joo, se on ihan hyvä, ja eikö se ole tosiaan siis Russellistakin sanottu tai jostain niistä sen ajan veljistä, että he on joulua ihan tosiaan niin kuin viettänyt, että Russellkin todennäköisesti on itse viettänyt joulua ja sitten vasta jälkeenpäin ymmärretty, että se on kielletty, niin olisiko samalla tavalla ajatella, että Russell on myös harrastanut suuseksiä vaimonsa kanssa? Eikö se siis naimisissa kuitenkin ollut vai mitenhän se mahtaa olla? Naimisissa hän oli. Joo. Mutta kyllä sä ihan varmasti voit sen, kenen kanssa sinä tutkit Raamattua, niin voi esittää kysymyksiä, jos tuntuu siltä, ja sitten yhdessä niitä katsoa. Ja sitten, niin, tutkitteko te Zoomin välityksellä vai? Joo, me on ihan Zoomin kautta käyty. Joo, siinähän on hyvä. Ja sitten jos taas sitten, mä en tiedä, onko hän sitten itse seurakunnan vanhin vai ei, niin sitten jos joskus esittää joku kysymyksen tai muuta, niin sitten hän voi pyytää vaikka siihen, että voi vaikka keskustella sitten, että jos on oikeasti semmoisia kysymyksiä, mikä on, miltä askarruttaa tai muuta, niin aivan vapaasti kyllä, niin esitä vaan tälle tutkistelujohtajalle, niin sitten sieltä välttämättä hän voi sitten seuraavalla kerralla siihen vähän valmistautua, ja sitten siinä voi olla vaikka mukana joku vanhin, että ovat sitten voineet yhdessäkin valmistaa ja katsoa sitten, on sitten ne kirjoitukset siinä esillä ja näin, niin se on sitten helpompi. Niin voi aivan vapaasti esittää kyllä näitä kysymyksiä, että ei tarvitse harrastella. Juu, ja paljon mä oon kyllä kysellytkin, mutta jotenkin tuntuu, että niin kuin moni vaikea kysymys on semmoinen, että he sitten vaan niin kuin pikkasen kiertelee ja kaartelee sitä, eikä pysty sitä oikein Raamatulla perustelemaan ja lupaa, että se sitten joskus tulevaisuudessa aukenee paremmin, kuin on niin kuin kokonaiskuva siitä hommasta. Niin mä luin semmoisen amerikkalaisen psykoterapeutin Stephen Hassanin kirjan, semmoisen Combating Cult Mind Control-kirjan, niin siinä varoiteltiin, se jotenkin säikäytti mua, kun siinä varoiteltiin, että tuommoinen on tosiaan niin kuin erilaisten kulttien rekrytointimenetelmä, että tarjotaan semmoisia oppeja, mitä ei pysty Raamatulla perustelemaan, ja sitten vaan edetään ja edetään koko ajan eteenpäin ja toivotaan, että oppilas ei pysähdy sitä huomaamaan, että näistähän ei ole mikään perusteltua. Niin, no en tiedä, olen saanut semmoisen kuvan, että kaikki Jehovan todistajat ei näin toimi, mutta musta on jotenkin tuntunut, että tuntuu jotenkin manipuloivilta nämä, jonka kanssa mä oon nyt tutkiskellut, että tuntuu niin kuin heillä oli suorastaan oppikirjana tuommoinen kulttimielenhallintaopas, että kaikki keinot, mistä siinä varoitellaan, niin suurin piirtein on sitten heillä,
heillä käytössä, että on alkanut tuntua vähän oudoltakin välillä, että kun kyselee vaikka raamatullisia perusteita hallintoelimen auktoriteetille, niin tulee muutama joku ylimalkainen jae ja sitten jatketaan äkkiä eteenpäin ennen kuin huomataan, että se ei ole mitenkään raamatulla vielä perusteltu tai joku tämmöinen verensiirtokielto, niin eihän se mun mielestä mitenkään raamatusta tuu ja semmoinen kysymys, kun nousee, niin äkkiä vaan jatketaan eteenpäin. Tai ihan jos se ajatus siitä, että Jeesus olisi enkeli, niin sitäkin vähän vaan ohi mennään sivutaan ja sitten sanotaan, että se joskus tulevaisuudessa aukeaa paremmin, mutta sekin tuntuu mun mielestä epäraamatulliselta, että kyllä se niin kuin raamatussa selkeästi tuodaan esille, että Jeesus on Jehova, niin mitä enemmän tämmöisiä kysymyksiä tulee, niin sitä tuntuu, että sitä vähemmän niihin alkaa saamaan vastauksia. Aivan, jos se tietysti siltä tuntuu, niin sitten se tähän varmasti kannattaa sitten ehkä miettiä, että tuota niin, koska tämän raamattukurssin tarkoitus on juuri sitä, että se rakkaus Jumalaan kasvasi ja luottamus vahvistusi ja sitten se, että niin kuin ketään ei todellakaan haluta manipuloida tai pakottaa mihinkään, että se täytyy olla se oma halu. Ja sitten jos se oma halu puuttuu ja jos se koko ajan tuntuu tällaiselta, niin se voisi olla sitten viisasta ehkä sitten henkilökohtaisesti tutkia ja muuta. Ja sitten, tuota, niin, sitten kun se tuntuu taas, että niin kuin tämä tuntuu oikealta ja se rakkaus Jehovaa kohtaan kasvaa ja muuta, niin koska se motiivi täytyisi olla kyllä oikea, että siitä on sitten sillä lailla hyötyä. Niin siis mun motiivi pitäisi olla oikea vai näiden opettajien? Sinuun tarkoitan sitä, että sen tekisi niin kuin omasta halusta ja rakkaudesta, että tuota niin, se kokonaan siihen perustus, että eikä ollenkaan semmoinen, että jos on niin kuin vaikkapa toisen miellyttämistä tai vaan sitä vaan, että ei uskalla sanoa, että haluan lopettaa, että tämä tuntuu oudosta tai muuta, niin se ei tulisi olla sellaista koskaan. No joo, mutta kyllä mulla niin kuin aito halu on tuntea Jumala päivä päivältä tarkemmin, ymmärtää Raamattu ja niin edespäin, mutta tavallaan tuntuu pahalta, että pitäisikö mun sitten sen takia niin kuin sulkea silmäni siltä, että nämä ihmiset, joiden kanssa mä oon yhteydessä, niin tuntuu käyttävän semmoisia keinoja, mitä esimerkiksi mormonit tai muunilaiset kuulemma käyttää myös, siis samantyyppisiä keinoja, niin se tuntuu vaikealta ymmärtää, että miksi olisi tavallaan mun vika, että näiden menetelmät onkin jotain jostain muista kulteista ja ongelmallisista uskonnoista lainattuja metodeja, että jos teidän uskonto on tosi uskonto, niin miksi sen täytyy käyttää semmoisia niin kuin epäilyttäviä ja moraalittomia menetelmiä niin kuin ihmisten käännyttämiseen, että mikä tarkoitus siinä sitten on. Joo, että itse olen niin kuin kanssa parikymppisenä, kun tulin, en ole ollut lapsesta saakka, en ole ollut jeemutodistaja, niin tuota, sitten kun rupesin tutkimaan, niin mulla taas oli niin kuin aivan päinvastaiset ajatukset kyllä, että huomasin, että miten vilpittömiä ja rehellisiä ja sitten, että miten perustellaan kaikki juuri Raamattuun ja Jeesuskin sitten sitä, että niin kuin lampaat tuntee hyvän paimenen äänen. Että nyt sitten kannustan kyllä sinua sitä miettimään sitten, että mistä se hyvän paimenen ääni kuuluu ja seuraamaan sitten sitä paimenta, että itse sen, niin kuin sen hyvin voimakkaasti niin kuin sai ne perusteet sille, että tämä on se järjestö, jota Jehova käyttää ja halutaan toimia sitten Jehovan tahdon mukaisella tavalla ja sitten ketään ei siihen niin kuin pakoteta tai muuten, että se on juuri niinkin päin, että niin kuin Jehova vetää rakkaudellisesti puoleensa niitä, ja se on juuri se rakkauden perusteella, että kehän se sitten vetoaa ja näin, niin tällainen ihminen sitten ottaa askeleita sinne suuntaan, mutta tuota niin, sen takia niin sitten se on sitten taas niin kuin sen, niin kuin sinun päätettävissä sitten se, että millä tavalla. Että jos sitten mä koen, että siitä järjestöstä kuuluu se hyvän paimenen ääni, niin tarkoitat, että sit mun pitäisi siihen liittyä vai? Niin, että jatkaa sitä tutkimista ja mennä siinä, niin kyllä, että juuri näin, että,
mitä sä sitten itse tekisit, jos sä tulisit jossain vaiheessa elämään huomaamaan, että se hyvän paimenen ääni ei todellisuudessa ollutkaan tästä järjestöstä, vaan se tulee jostain muualta, niin eroisitko sä sitten järjestöstä vai miten sä toimisit? No se on vähän niin kuin absurdi kysymys, että se on melkein niin kuin sama, että mitäs jos Jumalaa ei olisi olemassa, että se on lähinnä mulle sellainen kysymys, että se on niin kuin sen aikanaan silloin samalla tavalla kuin varmistunut, että onko Jumala olemassa ja onko Raamattu hänen sanansa ja onko tämä se järjestö, mitä Jumala käyttää, niin niihin on saanut aikanaan vahvat vastaukset ja perusteet ja usko on vahvistunut, niin sitä ei sitten enää niin kuin semmoisia tarvitse edes pohtia, että mitäs jos ajat, että Jumala ei olisikaan olemassa, se olisi lähinnä sama jos sitä semmoista kysymystä niin kuin pohtisi. Joo, se on totta toisaalta kyllä, mutta jos ihan teoriassa miettii, että jos kävisi vaikka niin, että samalla tavalla kuin Paavalille aikoinaan Jeesus ilmestyi ihan niin kuin hyvin näkyvästi ja silleen, että ympärillä olijat niin kuin pakeni kauhuissaan siitä, niin jos Jeesus ilmestyisi sulle samanlaisella tavalla niin ja käskisi, että sanoisi, että totuus ei tule järjestöstä, niin jäisikö se sitten järjestöön vai lähtisikö se seuraamaan Jeesusta? Anteeksi, nyt niin sanotko uudestaan, anteeksi, mulla oli toi, tuohon tuli just, mistä tuohon katsettiin. Niin. Joo, niin että jos samalla tavalla kuin Paavalille Jeesus aikoinaan näkyvästi ilmestyi ja muut ihmiset pakeni hänen luotaan silloin, niin jos sulle kävisi samalla lailla, että Jeesus näkyvällä tavalla ilmestyisi ja sanoisi, että totuus ei tule järjestöstä, vaan muualta, niin eroisitko silloin järjestöstä ja lähtisit seuraamaan Jeesusta vai jäisitkö järjestöön silti? Minusta jotenkin tuntuu, että nyt tämä keskustelu on saanut sellaisen niin kuin suunnan, että tämä ei ole niin kuin miellyttävää enää jatkaa. Että sen takia nyt sitten haluan lopettaa tämän keskustelun, koska nyt se menee semmoiselle, niin kuin, semmoiselle että mä aistin tässä semmoista voimakasta, semmoista, niin kuin, se ei ole, ei, niin kuin, miten nyt sanoisi, että vilpittömyyden puuttumista. Ja sen takia niin ei ole mukava minusta jatkaa tätä keskustelua. Että, mutta mä toivotan sulle kaikkea hyvää ja sitä, että kun rukoilee, että voisi löytää totuuden ja sitten voisi Jumala antaa rehellisyyttä sydämeen, että vilpittömyyttä, että toimia sitten hänen tahtonsa mukaan ja ottaa vastaan sen, mikä se totuus Jumalalla on. Joo, no kiitoksia tosiaan tästä ja tosiaan niin hyvää jatkoa sulle ja jos tuut joskus semmoisen valinnan eteen, että pitää valita ihmisjärjestö ja Jumalan väliltä, niin valitse tosiaan mieluummin Jumalan väliltä. Ymmärrän, että se on ehkä vaikea sanoa ääneen, jos on tuommoisen amerikkalaisen järjestön aivopesuja vaikutuksia alaisena, mutta valitse aina Jumala, äläkä koskaan ihmistä. Kiitoksia sinulle soitosta ja kaikkea hyvää sinne. Siitä samaa. Kiitos. Moro. Moi. En tiedä, tarviiko tuo mitään saatesanoja sitten sen enempää. Mä ajattelin tosiaan alun perin puhua vaan siitä seksuaalisuusasiasta, kun se on mun mielestä siis tietysti hihihi-juttu ja tommoset alapäin jutut, mutta siis se, että kuinka absurdi se heidän suuseksi kielto on, siitä halusin puhua. Mutta sitten, että se oikeasti keskustelu lähti vähän vakavammalle raiteelle siitä ja lopuksi siihen, että se ei pystynyt sanomaan se ihminen ääneen, että jos Jeesus käskisi hänen erota järjestöstä, niin eroisiko hän vai ei. Siis naurattaa, vaikka itkeä pitäisi. Että näille ihmisille se järjestö on yhtä kuin Jumala, vaikka he eivät sitä meille myönnäkään. Se on niin kuin semmoinen, mitä totellaan, kävi miten kävi, vaikka Jumala sanoisi muuta. No, ei ole tarkoitus loukata tuota ihmistä, joka varmaan kuulee tämän puhelun sitten aikanaan, kun lähtee hakemaan YouTubesta, että kuka sieltä soitteli, niin täältä tosiaan soitteli sitten Niilo Nurmi, no entinen mikään Jehovan todistaja, että ei tarvitse pelätä semmosia. On entinen helluntalainen, nykyinen kristitty ja halusin vaan auttaa kaikki maailman Jehovan todistajat pois siitä järjestöstään. Ja yksi keino, millä he voisivat poistua, on tutkia niitä sääntöjä ja huomata, että ne ei ole millään tavalla Raamattuun tukeutuvia ja koko touhu on oikeasti vaan niin kuin ihmisten
keksimä juttu, mitä käytetään toisten ihmisten manipuloimiseen, ja siinä ei ole Jumalan tuntemisesta tietoakaan. Muistakaa, Jeesus on Jumala ja Raamattu on totta.